alueelta. Tapana on tuo Muorisen kaivuri seuraavana viisaan. Nyt nähdään oikeasti, mikä asti vehkeet menee. Tuo kitkä tosiaan on jännä juttu niin tässä hommassa. Niin, mutta tuo on tuolla hyvänen puoli ja tuo ei jarruta tuo vauvalla tarpeeksi. Mun äskeisellä painoilla, että siihen tuli oikein ennätys. Ennätys mittaa 90 metriä, jätkät vetää kuttia. Tuo kivi ja tuo vaunu täynnä. Mielenkiintoista nyt nähdä oikeasti nyt sitten. On kaiken maailman jäänyt. Syödään tosiaan ankkuri kiinni ja vetää Muorisen kaivuria, niin kyllä sitten pidättää johonkin kohtaan. Vängälläkin. Niin, siinä vaiheessa.